Se on Suomenta terve. Kalja porinaa. Mulla on makuaisti vielä vähän semmonen niinku semmonen häilyvä. Ei ole läheskään täysissä voimissa, niin on tämmösen helppoja tähän näin, että ei ole niin väliksi. Että jos tulee ohimaisto, niin näitä riittää kyllä kaupan hyllylle. Eli Sanders juhlaolut 5,3%. Suorattamaton. Kato mitä se juhlitaan. Kunnioitettu sotasankari Eversti Johan August Sanders oli humaani mies, joka arvosti myös vihollista. Tiettyyn rajan asti. Samaa leipää ne syövät, vaan eivät onneksi juo samaa olutta. Totesi hän erään voittoisen taistelun jo tauottua. Nyt se juhla. Mitä nyt juhlitaan? Kunnioitettu sotasankari Eversti Johan August Sanders päästi joskus suustaan suorattamatonta tekstiä. Perhänä, kun tämä olut on päässyt lämpöiseksi, hän tokaisi pidettyään kolpakkoon kuuman tykipikun päällä. Just. Joo, no, ilmeisesti tällä oluelle ei juhlita sen kummemmin mitään vuosilukua tai vastaavaa, vaan tämä on niin kuin tarkoitettu juhlimissa. No, voi sitä yrittää. Eli suorattamaton laager. Tänään kävin tuossa Oulun American Car Showssa, että olipa hieno näyttely, paljon väkeä. Hyvää kalustoa, että jos on tekemisen puutetta huomenna, niin kannattaa mennä. Se on tänään kyllä puoleen yhä auki, että saa nähdä milloin tämä video tulee julki, mutta se on, kannattaa käväistä. Olin siellä muun muassa kaverin kuusi Charseri, johon se laittoi, asensi semmosen kunnon vanhan liiton remmiahtimen, semmosen 6/71, niin siitä on myös videolla hyvää dokumenttia, kun ne sitä projektoivat, niin niillä on tommonen kanava kuin Coyote and Roadrunner Garage, niin linkki löytyy tuosta alhaalta, kannattaa tutustua materiaaliin, jos autohommat kiinnostaa yhtään. Ja tilata vaikka sielläkin tallihommia, mutta siellä tehdään oikeasti jotakin muutakin. Maistellaan juomia. No niin, eli suorattamaton. Minun mielestä kyllä aika läpinäkyvältä vaikuttaa. Se on. Joo, en silmällä katsoisi, niin ei välttämättä osaa heti sanoa, että tämä auto on suorattamaton. Erittäin helposti juotavaa. Hyvin humalointi on hyvin. Ei nyt olematonta, mutta voi sanoa, että erittäin säästeliästä ollut. Ja ei tämä runkokaan oikein hirveänä ole. Ei tämä ainakaan minun makuaistilla peruskeppanasta nyt erottaisi mitenkään. Niin. En mä tiedä. Vaikea sanoa oikeasti, että mikä tästä nyt niinku tekee erityisen juhlallisen. Vai onko se mun makuaisti, joka on vieläkin aivan taudin runteleman. Mutta laitan peukkua alastalle. Joo, semmonen. Mutta en mä tää viemärin kai. Morjes.